Joo. Tässäpä olisi tämmöistä nyt tarjolla tuossa. Löytyy jikejä. Erilaisia. Sieltä löytyy pakista lissejikejä. Sieltä löytyy mikropäätä, sitten viehelukkoja. Tämähän on legendaarinen kalastuspakki, minun ensimmäinen kalastuspakki. Ja se lähtee nyt. Siinä on kanssa jikejä. Ne tullaan sinne mukaan. Vähän siitä pottukalastaa tarroja tullaa mukaan. Mikado saeroja 5 senttisiä hyvillä väreillä. Mustat värit, kaikki värit. Ottivärit löytyy ja sitten spintuppeja tullaan sinne mukaan. Sitten sinne tullaan uusia. Spintuppeja flash uudella värillä. Fourwayta. Kaikkea liitsiä, erilaisia spintupeja löytyy sieltä. Sitten siinä on jikejä, lissejä. Kaikkia ottivärejä, millä minäkin kalastan ja jikipäitä löytyy palaaminen. Siinä on joku vaappu, lusikka, pari tuommoista pinturia. Ne on tuommoisia rottia tai hiiriä. Ja nämä kaikki minä laitan jakkoon ja mielellään taas kun saisi niin semmosille menemme, että kellä ei ole varaa ostoon muuten jollekin vähän osaselle, että jolle ei perhekään ei ole varaa kalastukseen rahtoni semmoiselle nuorelle, kun saisi nämä menemään. Ja sinne voi kommenttikenttään kirjoitella. Tai sitten jos tietää jonkun semmoiselle, että kellekään tämä on hyvä tämmöinen setti, niin tällähän piässö ihan hyvin alakkoon. Tämän näköinen boksi sitten lähtee. Sillä pääsee niinku kalastelemaan ja näin nikkästi. Mutta semmonen laitetaan pystyyn nyt ja katsotaan sitä nyt viikko ainakin eteenpäin, että minkälaista kommenttia sinne tullut ja kenetkö minä sitä sitten koppasin. Mutta ei mitään. Hyvää viikonloppua ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmia. Käykäähän kalassa. Thank you.